Klikkaa mun kanava tilaukseen, jos haluat ensimmäistä joukossa olla näkemässä nää Toys of Finland-videot. Eiköhän me sitten aloiteta. Jos sä katsoit viime kaudella Idolsia tai YouTubesta siihen liittyviä videoklippejä, niin sä muistat ehkä, kun Anna Puu maskeerattiin ja olisit esiintymässä tuomaristolle koelauluissa valeasussa. Nyt tää juttu haluttiin kostaa sitten Anna Puulle, kun hän on täällä Toys of Finlandissa tähtivalmentajana, joten haluttiin sitten lähteä vastapainon vuoksi tekemään pikku källi sit hänelle. Tää juttu toteutettiin niin, että haluttiin Anna Puu saada kiusalliseen haastattelutilanteeseen. Haastattelija kysyy vähän semmosia sopimattomia kysymyksiä, outoja kysymyksiä, käyttää vääriä termejä. Katsotaan muutamia kyssäreitä, mitä sit Anna Puulle esitettiin. Mä näytän kyllä aika jännittyneeltä, mutta ei se haittaa. Miltä susta tuntuu olla taas tuomarina tässä Voice of... Niin, miltä tuntuu olla valmentajana, kun sä oot itse ollut 10 vuotta sitten tässä kisassa mukana? No, mä olin itse asiassa kyllä Idolsissa hirveästi. Anteeksi, kun mua niin jännittää, että mä... Mä en mietin sitä, kun katsonut viime kaudelta näitä jaksoja, niin miten teillä oli aina samat vaatteet? Miksi sä oot vaihtanut sun artistinimen Annasta niin kuin Anna Apreusta Apreuksi? Kokonaisuudessaan tämä pränkki onnistui ihan hyvin, mutta mun mielestä kuitenkin jäi pikkusen tylsäksi. No mikä siitä sitten teki tylsän? No Anna Puu oli niin asiallinen, eikä siis mennyt hermo. Ja musta vähän tuntuu, että toi nyt ei ollut silleen ihan mikään epänormaali haastattelutilanne. Varmaan on Anna Puukin uransa aikana antanut useita haastatteluja. Ja sinnekin joukkoon on varmasti mahtunut myös semmosia toimittajia, joilla kysymykset on ollut kutakuinkin vähän samankaltaisia. Totta kai näitä källejä ei nyt voi ihan verta keskenään Idolsin ja tän Voicen välillä, koska Idolsissa oltiin panostettu tähän jekkuun paljon enemmän, ihan kunnon maskeeraukset ja semmonen kunnon koelaulutilanne. Mutta oli kuitenkin kiva, että jotain oltiin Anna Puun päämenoksikin keksitty. Mä laitan vaikka linkin tosta prankista, mikä Anna Puulle tehtiin, tonne deskiin. Voit sieltä sitten halutessasi käydä katsomassa koko prankkivideon. Mä pistän vaikka mun kommentteihin, että oliks tää sun mielestä liian laimee prankki, mikä nyt Anna Puulle sitten vastapainoksi tehtiin. Heitä kanava tilaukseen, käy tsekkaa mun somet. Ja paina peukku tälle videolle ylös, jos tykkäsit. Me nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, moi moi.